Niin. Sitten pikkuhiljaa. Eli tuota, tää on niin yksinkertainen. Me saatiin semmosessa isossa kokkeessa, jossa oli ihan ruutukokkeita ja sitten niinku maatilan mittakaavan kokkeita. Hirveä monen vuoden työ, että yritettiin selvittää, että miten nurmen satoa voidaan määrittää. Ja siellä oli kehikkoa ja tilavuusmittausta ja kaiken näköistä ja kuormat punnittiin. Ja se tulos oli, että kuorman punnitus on se keino, jolla saa tietää nurmen sadon tarkasti. No sitten nämä seuraavat vaihtoehdot hyllytettiin suunnilleen kaikki, itse asiassa kehikkokin. Se antoi aika lailla, niin kun me otettiin 10 hehtaarin lohkolta 65 kehikkoa, niiden keskiarvo ei pahasti, 65 kehikkoa, niiden keskiarvo ei hirveästi niin kun ollut väärä. Punnitustulokseen verrattuna. Mutta voitteko kuvitella, paljonko ne yksittäiset pisteet heitteli, jos punnitustulos on tässä näin, niin kun se hajonta niiden kehikkoiden välillä oli ihan mitä vaan, mutta keskiarvo. Niin, että neljällä kehikolla on tosi haastava saada tuota... Jos me tehtiin 65. Kattava. Niin, just sillä lailla, ja tehtiin tutkimuksellisen tarkasti. Mutta satunnaistetusti. Mutta se mitä me tehtiin siellä samalla, me tehtiin havaintoja kasvien kehitysasteista ja sun muusta. Ja mitattiin kasvuston pituus ja arvioitiin silmämääräisesti sitä tiheyttä, että no, mikä tämän tiheys voisi olla. Ja ne pituus- ja tiheyshavainnot tehtiin hetkeä ennen niittoa. Lopputulema oli siis sen lisäksi, että punnitus on se keino saada se satotieto, niin seuraavaksi paras on, että mittaa kasvuston keskimääräisen korkeuden ja miettii mielessään, onko tämä täystiheä, eli siinä kasvuvaiheessa pystyykö siihen. Voisiko siihen ajatella, että se olisi vielä vankempi? Eli että onko se täyttämässä se tavara, mikä pittuutta sä... Teillä on semmoinen mielikuva, että tämä on nyt, että ei tässä nyt enempää täytettä tarvitse olla tässä lohkolla. Niin silloin se on suoraan täältä täystiheä. Ja jos se on 64 senttistä, niin teille on tulossa noin 4 tonnin satoa vähän reilu. Ja sitten jos teillä on semmoinen tuntuma, että kyllä tämä niinku oikeasti aika tämmöistä hepposta on, että sitä ei ihan niin vankkaa ole se kasvu, niin silloin mietit, että no puuttuuko tästä 30% siitä massasta, mikä olisi maksimi, niin silloinhan se on 70. Ja sitten täällä on tämä toinen puoli, niin 70% tiheä, 64 senttiä, niin se tippuu tuonne 3 tonnin huippuun. Eli tämmöinen tämä on. Että tätä oppii käyttämään sitten vaan sillä lailla, että riittävän monesti tuikkaa sitten ja miettii sitä mielikuvana. Joo, ei kannata mennä siihen parhaimpaan ainoaan pöheikköön. Että jos tätäkin lohkoa katsoo, sitten kun tämä on kasvanut, tämä on nyt tosissaan ottanut viime talvesta vielä nokkiinsa 3 vuoden nurmi, mutta sitten kun tämä lähtee kasvuun, niin tämän tiheys ei monessakaan kohti tule olemaan se 100. Niin kuin sitten se, että mistä kohdasta tosiaan ottaa, niin on itselleen rehellinen, ettei mene siihen kohtaan. Sehän kasvaa parhaiten siihen, missä on ollut joku kuiva lantasatsi hetken aikaa tai on mennyt joku lantakäyri tai jotakin muuta semmoista, mutta siinä voi tulla 8 tonnia, te mitta 5. Mutta tämmönen. Ja kyllä tämä niin kun tosi visuaalinen on sitten, kun sitä on sitä tavaraa, mitä testata. Niin tämä nyt täytyy... Hei, tällä hetää toimii oikein. Te voitte tehdä myös sitten viitaisia hyviä. No, otatte tämä täystiheään. 6 tonnia. Tämä pitää kontata. Joo, kyllä tämä nyt näyttää, että semmoinen 4600 kiloa olisi tulossa, ettei tässä ole hätää. Anna Facebookin kuva. Niittokoneet ovat juuri startaamassa. Joo. Mutta tämä sitten mukaan sinne raktoriin, missä kuljette ja aina välillä käytte katsomassa. Ja se on kyllä mielenkiintoista. Tätä kun käyttää, niin siinä samalla tulee katsottua kehitysasteet. Ja mietittyä ihan niin kuin tavallaan sillä kasvuhetkellä sitä tiheyttä, että mitä se sitten näyttää verran.
kevään tilanteeseen, kun mä oon siitä jutellut jo näissä nurmiryhmissä, mutta siis se kevättiheys, se ei tarkoita sitä, että 100% on nurmimatto, jossa ei maalla näy. Se tosiaan on niin, että siihen keväällä täytyy ajatella niin, että jos meillä on Timotei-yksilö, että jos sen ympärillä on maata näkyvissä, niin onko se sen takia, että siinä on käynyt niin, että siitä on kaveri kuollut vierestä, vai onko se sen takia, tai että siinä on vaikka liian vähän siementä, tai sitten siinä on vesisen. Siinä on käynyt jotakin, että se nurmi on kuollut. Ja siihen ei tule kesällä kasvamaan mitään siinä kohdassa. Vai onko niin, että itse asiassa se kaveri on voinut kuolla kyllä siitä vierestä, mutta se onkin sen takia, että tai se kasviyksilö, joka me nähdään siinä, niin se on kasvanut niin julmetusti, että se on ottanut tilaa haltuun. Ja ei siinä niin kuin, sitten sovi enempäänsä olemaan. Eli kaikkein tuottosimmat nurmet itse asiassa on keväällä jonkin verran aukkosen näköisiä. Silloin ne on ollut rotevia kasviyksilöitä, jotka on tuottaneet isot, korkeat massat. Niiden ympäriltä on kuollut muut kasvit, muut heinät myös. Ja sitten kun se on niitetty, niin se voi näyttää meistä hankalalta. Niin sitä opetteluja, sen takia on hyvä käydä siellä miettimässä näitä, niin kun, että okei, minun mielestä tämä keväällä näytti siltä. Ja saattoi olla aika hankalankin näköinen. Keskimäärin, jos lannoittaa kunnolla, niin se on erinäköinen sitten siinä just ennen korjuuhetkeä. Ja sitten tällä niin pystyy vähän niin kuin saadaan osvittaa siitä, että mitä on tulossa. Näin. Mutta ei tässä ihan hirveitä pystynyt tästä kasvustosta määrittämään, että tämä meidän kevät teki tämmöisen ovela homma. Mutta yhtäkkiä tuntuu, että tässä ei kyllä, tässä pyydetään varmaan, tämä on ennuste, niin 70-80% tiheydessä, kun tämä on joskus korjukypsä, että tässä ei varmaan saa. Korkeita seitsemän. Niin, kyllä tässä on niin pahat on nämä. Ja täällä on mikäs tämä on, tämä pikkuheinä täällä mukana, joka ei kyllä tuosta kasvata mitään. Että tässä tämä timoteeni on oikeasti tosi harva. Tämä nyt menee varmaan uusinta, eikö? Niin. Joo.